rapsukko numerolla 76. Maija Kallionpää, hevosella Miks Tuuli, Jokelan ratsastajista, on lähtenyt radalle ja hypännyt ensimmäiset kaksi estettä virheittä. Ensimmäinen ratsukko Heini Kiili Porsvoon asella Miks Tuuli. Ja tämä ratsukko etenee tuolla metsän laidassa erittäin reipasta laukkaa. Ja myöskin Maija ja Miks Tuuli ovat poistaiset. Maija Kalliopää, Miks Tuuli siellä etenee. Nyt olemme myöskin saaneet seuraavan ratsukoradalle, eli numerolla 77. Hanna Lampinen, Balaton toinen, Ylöjärven ratsastajista.